Kiitos eilisestä semifinaali kakkosessa. Mullakin oli jo hauskaa siellä selostuskopissa. Mua harmittaa vähän, että se tosi hienosti tehty numbers, numerot insertti ohjelman loppupuoliskolla ei tullut käännettyä, koska mä en pysty niin nopeaan höpötykseen ja se olisi pilannut kokemuksen niiltä, jotka ymmärtää englantia hyvin. Joten ajattelin koota tähän nytten ne tärkeimmät, kiinnostavimmat numerot, jotka siinä insertissä esiintyy. Eli tässä tulee numeroot. Euroviisua on järjestetty 60 vuotta, maita on ollut mukana 52, viisuja on yhteensä esitetty tähän mennessä 1396 kappaletta. Miesesiintyjä on Euroviisulavalla ollut 345, naisia 550. Sana rakkaus esiintyy laulun nimissä 114 kertaa. Euroviisulla on ollut yhteensä 91 juontajaa, mutta vain 3 henkilöä on juontanut Euroviisut useammin kuin kerran. Ennätys on Katie Bowlilla, hän on juontanut 4, ja tässä kohtaa Petra Mede vitsaili, että hei, mulla on 2 kertaa, here I come, Katie! Eurovision appi on ladattu 208 maassa. Eurovision YouTube-kanavaa on katsottu 1 230 000 000 kertaa. Ja hei, viisuissa on esiintynyt 2 pingviiniä. Toista kuristettiin postikortissa ja toinen esiintyi lavalla. Tossa ehkä ne hauskimmat tästä numerotinsertistä. Nyt mä täällä hotellihuoneessani ryhdyn jo valmistautumaan finaaliin. Lauantaina kello 22 TV2.